Tervetuloa Halli mielikuvamatkalle. Asetu mukavaan rentoutuneeseen asentoon. Kuvittele, että saavut suureen taloon, aivan sellaiseen kuin haluat. Nouset portaita ylös ja astut sisälle taloon. Sisällä näet pitkän eteisaulan, jossa on ovia molemmin puolin. Kävelet käytävää pitkin ja katsot ovia lähemmin. Ovissa näyttää olevan erilaisia mielenkiintoisen näköisiä nimikylttejä. Pysähdyt oven luo, jossa sanotaan minun tunteeni. Kun olet valmis, voit avata oven. Astut sisään huoneeseen ja katsot ympärillesi. Voit aistia huoneen ilmapiirin, nähdä värit, materiaalit ja huonekalut, jos siellä on niitä. Jos huoneessa on ikkuna, katsot ulos ja huomioit, mitä näet. Sitten kun haluat, voit rakentaa ja kalustaa huoneen täydellisesti uudelleen itseäsi varten. Voit luoda siitä kauneimman huoneen, mitä voit kuvitella, täydellisen juuri sinun omat tarpeesi huomioiden. Kunnostettuasi huoneen voit katsoa ulos ikkunasta ja luoda mielessäsi kauneimman maiseman, mitä voit kuvitella. Puutarhan, vuoria, merenrannan, kukkaniittyjä, mitä ikinä vain haluat. Saatuasi työn valmiiksi, voit vielä hetken nauttia aikaansaannoksistasi. Voit tuntea, että tämä ihana huone ja ikkunasta avautuva maisema ovat yksin sinulle. Voit tulla tänne takaisin milloin vain haluat, nauttia sen kauneudesta. Ja jos siltä tuntuu, voit muuttaa sitä myöhemmin yhä paremmin itsellesi sopivaksi.